otin tähän pöydälle nyt tota lainkutosen variaksi. Tämä on model 500, jota nyt ei löydy mistään muualta kuin ostokuitista. Ja sitten netin kuvia tutkimalla yritin katsoa tästä, näitä se missään sitä tyyppiä mainita. Ei. Ja tota, olin tähän jo ajatus kokeilla, että onnistuuko siihen laittaa tämmöiset lukkovirittimet, kun tässä näitä nyt on vaihdettu, kun spertseli tämmöiselle kaksipuoleiselle koneistolle tarkoitettu satsi. Ja tota, tietysti onko täällä erikokoiset holkit vai ko ei ja niin poispäin. Tuossa tota, amerikkalaiseen tyyliin laitan, että kitaran raappeen on jotain pehmuketta tuohon alle. Tietysti omissa vehkeissä mitään väliä on, mutta tota, pöydällähän voi aina olla jotain metallihiukkasia tämmöisellä tyypillä kuin minäkin, että tuo kaikkia tässä tehdään vanhoista radioista alkaen. Ja sitten voisi samalla tietysti tutkailla ihan tätä tämän tämmöisen kitaran teknologiaa noin muuten arvostelumielessä, kun tota, mitä tää varsinkin tätä sähköistä puolta, kun tämmöistä aktiivi- taikka mallintavaa kitaraa niin kauheammin ei ole tullut syynättyä, niin tämähän olisi ihan hyvä tilaisuus siihen. Täällähän on täällä kitarassani, onko mun sormeni tuossa on. Täällä on niin kuin verkkoliitäntä, täällä on RJ-liittimellä päästään tästä tätä härveliä ohjelmoimaan. Ja tuossa on toi normaali jakki, mutta ei kylläkään ole normaali siinä mielessä, että sitä kautta saa sähköä syötettyä myöskin tuolta väliyksiköstä. Ja täytyyhän tää nyt pirulauta ottaa auki tää. Ja katsoa, että mitä täältä löytyy täältä. Tää on sopivan kokoinen hillipsi, eikä mikään pilipsi, niin kuin tuolla näkyy aina välillä. Ja katsotaan, mitä tästä laatikosta löydetään. Se on koneruuvi. Onko siellä mikäänmoinen vastine tuolla toisella puolella on, että onko siellä metalliholkkia vai ei. Tämä jenka ei ole kyllä pitkäikäinen, jos se on vaan vetty johonkin pelkkään muoviin tämä. Tämähän on Koreassa tehty tämä härveli. Ihan sinänsä ihan asiallinen, ei ole mitään niin kuin kauheammin sanomista tästä. Olisiko nyt aavistus noiden nauhojen päissä jotain? Että voisi olla vähän riimestellymmät, mutta mitä me täältä löydetään? Yleensä kun mä oon katsellut näitä musiikkilehtiä ja muiden näitä arvosteluja, niin tuntuu, että nämä musiikkialan ihmiset ei oikein niin kuin ymmärrä siististä johdotuksesta ja muusta yhtään mitään, kun ne kehuu kaiken näköistä räpellystä niin siistiksi. Hän näissä on yleensä mitään niputuksia eikä muita näy, mikä minä tekisin, jos minä laittaisin näitä. Kuten olen tottunut ammattielektroniikan puolella näkemään. Ja mikäs tää tästä aukeaa, mutta tää on kuka tiukassa. Ei tää kauhean tiukassa. No niin, täältähän löytyy oikein aika paljonkin tätä tavaraa. Mitäs tälle on tehty? Onko täällä vetty joku grafiittipinnoite tähän näin? Toivottavasti on, en mä tätä uudelleen rupee maalaamaan. Siihen on vetty folio tuohon suojaukseksi. Joo, tää on aika elektronisen näköinen laite, että täytyy sanoa, että ei tästä niin kuin sinällään niin. Tää muistuttaa ihan mitä tahansa tota nykytekniikkaa. Ei millään tavalla näytä ammattimaisilta osat. Se on hauskaa kyllä tosiaan, kun katsoo tätä soitinpuolen tätä tekniikkaa ja millaisia komponentteja yleensä on ja mitä kehutaan. Ja kyllähän ne tietysti kestää aika pitkään, en mä sitä sano, mutta silti ihmetyttää kuitenkin, että jos puhutaan näistä kohtalaisen kalliista vehkeistä, että
kun on tuolla radiotekniikan puolella tottunut esimerkiksi siihen, että käytetään keräämisiä kytkimiä, niin näähän nyt on tällaisia Pertinax-jutskia ja keräämisiä kytkimiä voisi käyttää kullatuilla kontakteilla. Ja potikatkin on useimmiten, ei tämä ole nyt mikään esimerkki, mutta potikatkin on useimmiten semmoisia, kehuvat nyt, että se on jotain CTS-ää tai jotain muuta, mutta onhan niitä nyt hirveän paljon parempia potentiometriä todellisuudessa olemassa. Että just sellaisia säätöjä, mitä kovin paljon käytetään, niin ihmettelen kyllä, että miksei vedetä täysin suljettuja rakenteita ja tollaisia, mitä käytetään esimerkiksi tuolla vaikka nyt sotilaspuolella tai jossain muualla, jos tehdään hyvää tavaraa. Tää on tosiaan lyytti vinossa tuolla, pitää oikas. Tähän tollaista kestä kattoo silmä. Noin. Niin tää on kovin tyypillistä tällaista värkkiä, että liittimet on mitä on ja no, siinä on ihan normaali pintaliitoslevy. Ei siellä mitään sen ihmeempää ole. Tästä nyt ei paljon voi muuta sanoa. Toi mikki vaihtokytkin sun muuten ihan ok, mutta en mä näitä kyllä minään korkealaatuisina voisi pitää, niin kuin kuten sanoin. Se oli se kritiikki siitä, että kuinka kauan ne toimii. Ja voi toimia ihan kaikkisesti, mitäs siinä. Joskus vaan niin mietityttää se, että jos ajatellaan, että kuinka paljon näitä sitten huolletaan näitä vehkeitä yleensä sen takia, että, ne, että tosiaan tämä tavara on tämän näköistä, en tiedä. Että soitellaanko näillä soittimilla tuolla oikein aktiivit käyttäjät, niin soitteleeko ne niillä vuosikymmeniä, ettei ne joudu vaihtaa yhtään osia vaiko ei. Jos pantaisiin kunnon osat, niin ei tarvitsisi huoltaa lainkaan, mutta mitäs siinä? Täällä oli tosiaan muuten noin, niin kuin näkyikin, nuo metalliset messinkiset vastineet tuolla toisella puolella sinne upotettuna tuonne runkoon, että se on ihan ok. Eli tarkoitettu avattavaksi, tää on ihan hyvä puoli tässä. Hän on sillä tavalla erikoinen tää kitara, että se voidaan kohta katsoa tuota toista puolta, niin tässä on toi mikrofoni jemmattu tuohon niin, että sitä paljon huomaakaan missään, kun on tuolla jokaisella kielellä on omansa. Onko täällä hapettunut batteri vai onko täällä batteria ollenkaan, en muista, kun en ole tarvinnut sitä. Joo, täällä ei ole mitään tällä hetkellä. Täällä on 3 batterille koteloja. Sillä siisti. Hetkinen, joo. On ihan... Ei 3, mitä mä huuttelen. Täällä on 6 batterille kotelo. Mutta kun tuo on toi... Kun tuo on paikallaan tuo... Piuha tuossa normaali vempaimensa kanssa, niin tätä ei tarvita. Mikrofonihomma pitäisi olla piilotettuna tänne jonnekin. Nyt sitten tässä tosiaan, että jokaisella kielellä on omansa tuolla joku systeemi, jolla se ottaa ihan jokaisen kielen erikseen. Ja näin poispäin, että se ei ole semmoinen niin kuin normaali kitaramikrofoni on. Tällähän on sitten... Tosiaan näitä eri kitaramallinnuksia saadaan tosta nupista kieputeltua ja niitä löytyy sitten lisäksi täältä sitten vaihtoehtoja, että tämä ei ole ihan niin kuin pelkästään mikkikytkin riippuen tapauksesta. No, normaalit volyymia tonne jutut. Ulkonäöstä en osaa sanoa mitään, että tämähän on aika stratomainen ulkonäkö. Olisin tämän Plexin olisin tehnyt kyllä toisen näköisyyden. Minä ollut tekemässä. Joo, tästä pitäisi nyt tutkailla sitten, että käykö noi spertselit siihen vai eikö ne käy. Ja en mä tässä kyllä mitään kauheita puutöitä rupea tekemään nyt kyllä, jos näyttää siltä, että se ei toimi. Täytyy miettiä sitten, että tehdäänkö niitä myöhemmin.